Joo, no mä oon Mäkilän Mika ja pyörin tämmöistä auton kuljetuspalvelu Oy:tä. Meitä on 13 työntekijää ja 10 kuorma-autoa ja pari pakettiautoista. Tuommoinen tila-auto, mitä vuokrataan, ja vuonna 12 on aloitettu tämä homma. 2 pakettiautolla oli tästä pikkasen laajennettu sen jälkeen. Ja ajellaan kaiken näköistä kappaletavaraa, koneita, mitä milloinkin. Joo, no me oltiin viime vuonna kuorma-auton kanssa siellä ja pistettiin sinne vähän rekvisiittaa lavaa kaikkea. Ja se oli ihan hieno juttu. En olisi uskonutkaan, että se oli niin hieno. Ja sitten tuli toivon mukaan lapsille hyvää joulumieli ja kaikille muillekin. Et oli kiva olla mukana ja sen tähden lähdettiin tänä vuonna uudestaan. Et joulumielellä. Tänä vuonna on sitten lähdettiin taas kuorma-auton liikkeelle. Otettiin mönkiä tuohon kaverikseen toiseen luokkaan. Ja tässä nyt sitten kaikennäköistä tehdään. Sisällä tehdään pikkupiparkakkutaloa ja mönkkäri on vähän koristeltu siellä. Ja ehkä peräkärry heittää joku lumiukko seisoma, lumiakka seisoma, jos lumiukko ajaisi sitä. Ja sillä mä viime vuonkin sanoisin, pistin johonkin tonne, että hei mitään, tervetuloa katsomaan, että on hieno tapahtuma ja varmaan viime vuodesta opittu vielä lisää, että hieno tapahtuma, kannattaa tulla.